Hyvää huomenta. Meillä olisi kaikki täällä pakattu ja taisi meni suihkus käymään. Kohta pääsis lähtemään. Vaikka kello on vasta 10.21. Ja sieltä hän tulee. Kaikki pakattu. Hienoa. Kannattaa mennä kyllä suihkua. Niin. Aika hyvin meni nyt. Ei tarvinnut edes penkkejä alas. Mä oon jotain oppinut. Niin. En mä eilen vissi paljon enemmän näyttänyt, mutta tää oli meidän... Mitä? Se on siellä takana, takakulmassa. Nosta se. Niin. Mut tää oli meidän paikka ja meri on ihan tässä ja oli se ihan kiva. Koko tää iso alue oli niinku meidän alue vissi. Tesla oli latauksessa ja no nyt on niinku ensimmäistä kertaa niinku 2 yötä peräkkäin nukuttu Teslassa. Mitä mieltä oot? Sano nyt rehellisesti. Sen ihan... Meillä kun on toi Teslan oma patja. Niin. Mä pistän lasit eteen, odota. Meillä on Teslan oma patja, mikä on nyt... mikäs tää on? Tää on joku, kuka haluaa mennä sisälle. Kattakaa. Ei Marko. Se menee sieltä sisälle. Aha. Et se mene mihinkään, se menee uimaan. Niin, sä olit sanomassa. On se ihan ok, mutta yöllä kyllä herää pari kertaa. Niin se patja saisi ehkä olla vähän enemmän suorassa ja pehmeämpi. Juu, suorassa ehkä voisi olla. Kun Teslassa on tää ongelma, jos sä oot joskus Teslassa nukkunut, sit tää perä on niinku vähän matalampi. Ja etuosa sit taas on vähän korkeampi. Ja jos sais sen tasaiseksi, se auttaisi kyllä aika paljon. Ja mullakin kun on selkä aika huono, sit se ei ollut kovin hauskaa. En mä tiedä mistä se on, mutta mulla jotenkin täällä. No ehkä se on siitä, kun se patja on niin semmonen kova, että se ei niinku joustaa, tiiäks? No se on taas meidän mukaan sitten. Eikö me kerran ollut samaa patjaa liian kovaa? No ei, se ei ole nyt tällä hetkellä siitä, kun emme voi sitä niinku vähempää ilmakaan siihen jos päästä. olet kahdesta siellä päällä, ei se paljon sitä tarvitse. Just me ollaan kahdestaan siinä. Mutta tyynyjä jotenkin hyvin matalaksi, tiiäks? Oli pakko mä nukuin näin, että mulla oli puoliksi niinku peittokin vielä pään alla. Mut siihen on olemassa jotain sellaisia, mitä niinku tasoittaisi tämän suoraksi. Mä just mietin, jos pitäisi ostaa. Mutta ei hätä. Koska meillä ei ollut... Ei hätä. Meillä ei ollut pakko ottaa ei mykkiä, eikä mitään tällaisia. On taas säästöpula. Ei tää nyt missään nimessä niinku täydellistä ole. Mut jos mietit niinku sillä, että sun ei tarvi maksaa mitään hotelli tai jotain sellaista sitten. Joo, ihan viimeisen päällä. Ja ei ole väliä, onko ulkona 20 astetta lämmintä tai pakkasta, sulla on aina hyvä lämpötila ja se patja on täällä. Hyvin se mahtuu. Otetaanko me kaikki ne 1 kärpästä mukaan? Ei, mutta mä haluaisin mennä tuohon alaspäin. Mä haluaisin mennä tuohon alaspäin. Siellä on joku kaveri. Onks nyt niinku, saiko sä niinku kaikki tänne taakse? Kyllä. Laita se päälle ja voi tiedä, kun nekin siellä. Noniin. Paikat on koiran karvia täynnä. No. Ja mun karvia. Kumpaan enemmän, sun tai koiran karvea? Koiran. En oo varma. Tänään on niin aurinkoista ja kiva. Eilen oli sit taas tuli vettä. Melkein niinku koko päivää. Joo, eilen oli kyllä niin synkkä päivä, että ilman puolesta. Nyt on kyllä katossa vettä kävi. Tänään hieno. Nyt on vähän semmonen olo, että olisi voinut olla uikkarit mukana kuule. Nakuuinti. Tää olisi kyllä semmonen päivä, että olisi mennä ihan vetekin. Nakuuinti nyt. Ja mitä nakuuinti? Onko se vähän outo?
Tää on niinku järvi, ei meri. Eevali olisi ihan riemuissaan, jos pääsis tänne uimaan nyt. Niin, nyt pitäisi ajaa Turkuun. Kyllä. Huomenna sä menet töihin. Älä tee semmoista naamaa. Sitäkin vielä. Mulla on vielä. Kesä ja töissä käynti, nää ei niinku kuule mitenkään mee. Mulla on vielä 2 päivää vappaa ja sitten maanantaina Kesällä. töihin. Kesällä haluaisi olla tiiäks, kotoa tai tehdä jotain. Eiks niin? Niin. Oman aikataulun mukaan, eikä sen mukaan, että milloin pääsee töistä. Niin, olisi se helppo, jos voittais lottossa, ei tarvitsisi tehdä töitä. Joo, Mutta emme totta kai voita, koska me ei osta koskaan ei, lottoa. me emme pelaa tommosia. Ei. Joskus sai vähän kokeiltu niitä Eurojackpottia ja mitä kaikkea. En mä muista, olisi 10 vissi maksimivoitto, mitä me voitettiin. Ja sit mietin, että no, ehkä me päätetään sillä, että me voitetaan sillä, että me ei osta niitä. Mennään sinne kuitenkin. Ja se on varmaan isompi voitto. On se. Kyllä. Mut sit taas kun tulee vaikka nyt Suomen lauantai-lottossa taas, kun se on niinku ihan Suomen sisäinen, ja taas menee se 2 tai 3 tai 10 miljoonaa. Kyllä se vähän niinku tuntuu, että no, olispa kokeillut. Joku sen taas sai. Mun kohdalla se ei kirpaise kyllä missään, koska mä en edes tiedä milloin kuka mitä voittaa. Ja välillä kun uutisissa. Niin. Mut nyt aloitetaan matka Turkuun. Ei mene mihinkään kiirettä oo. Ei. Meillä on matkallekin aika katsoa jotain. No onneksi. Niin. Miltä se Hieno. tuntuu? Mikä? Jotenkin niin outo on kamera pystyssä puhua suomea. On se hiukan outo. Oh. Et mä niinku aloitin tän YouTube ihan itekseen ja vähän eri tyyli, mutta eilen mä kävin katsomassa niinku shortsit ja kaikki sit yhteensä. Mä oon tehnyt 316 videoa ja kaikki on ollut englanniksi. Et sit tuntuu se vähän niin. Mut sillä mennään. Niinpä. Me ollaan matkalla Hangosta Turkuun. Ja me päätettiin, että me ei mennä Salon kautta, vaan me tullaan Lohjan kautta. Me löydettiin sellainen. Raasiporin Rauniolinna. Täällä jo. Tää sit on Linnan Raunio, Linnanvuorin tupa, kesäteatteri. Lipun myynti. Lemmen polku, sinne pitää mennä. Mikä ihme lipun myynti? Tarviiks täällä ostaa joku lippu? Kai sit. Kato, se on sama ruska joka Oudanjoki. Tässä aika päivä. Keskiaikapäivää on eikä päivää. Ja sinne voi ostaa liput. Voi olla kivakin. Meille. Niin, joo. Mitä? Jumittui. Niin. Eiks niitä Turun keskustassakin välillä ole? Jotain keskiaikaiset jutut sanoo.
Yksi juttu, mitä ollaan niinku ihan... Linnaan. Joo, eli sinnekin. Yksi juttu, mitä niinku tässä nyt ihan hetkessä, kun me niinku puhutaan suomeksi ja videoidaan enemmän ehkä suomalaisille, on niinku kiva se, että me voidaan puhua niistä paikoista ja näyttääkin tiiäks jotain. Ja just se, että niinku ihmiset ymmärtää, missä on Turku, missä on Hanko. Jos katsoo niinku meidän tänne saakka sen vanhan kanavalla suuri osa katsojista oli Jenkestä, Kanadasta ja Intiasta. Okei, niitä ehkä kiinnostaa jotain, mitä me tehdään, mutta ne ei taju niinku paikoista tai niistä niinku yhtä mitään jo. No juu, katsotaan mekin niinku, niin meidän muuten niinku, että on se vähän eri. Sinä kun nyt katsot siellä ja asut täällä jossain Suomessa, sä ymmärrät vähän enemmän. Kato, siellä on kahvea. Ravintoa ja kahvia. Tänään on kyllä aika hieno keli. Alamuotoisena. Tuommoista voisi olla koko ajan. Onko se nyt se sama raunio siellä? On siellä joku seinä. Tesla yritti kyllä näyttää ihan eri tietä. Me olisi oltu jossain siellä toisella puolella. Se oli ollut, että sitten pääsit molempia. Kyltit näytti tänne. Niin näytti. Kyltit näytti kaikki tänne ja Tesla yritti väkisin meitä saada johonkin toisella puolella. Se halusi saada meitä suoraan linnan ovesta sisään. Niin. Open. Onks täällä sit se lipputarina vai? Joo. Nonni. Liput linnaan. Kato, drone. Ei voi drone. Mitä? Tää olisi ollut oikeesti kiva paikka. Pysäköinti. Vaati luvan. Ja sekin maksaa sitten taas. Tai miten tää toimii. No niin, mennään ostaa liput. Sanoo 2 eläkeläistä. Saaks sit halvemmalla. Mitäs muuta täällä on? Okei. No niin, hyvä, kiitos. Mä tarvin semmoisen kypärän. Taisi, mä oon kesäpaitan. Häh? On se aika painava. Kiitos. Kiitos. Tuommoista kesäpaita mä haluan. Kiva rusketus tulisi. Tämän sä saat paitaan. Sä oot ritari. Nyt jo. Onks me jätski? Totta kai mä haluan jätskiä. Aika kiva. Mitä oot jätski? Mitä on lippu maksoi? 17 € yhteen. Se on ihan jäässä. Niinku... Jäättely. Junan. Heillä on se paperi nyt pois. Jatketaan. Mut tää paita olisi ollut tosi kiva. Ei ollut. Vuokramatkailu alkaa. Nyt otetaan täältä matkailuauton ja kajakki. Tästä saa kajakinkin vuokrattuja. Me ei meillä kottia. Mä en kyllä tiedä kukaan sen kaiken maksanut, että joku ehkä haluaa olla meidän sponsori. Haluatko sä maksaa jotain siellä? Kuka kattelee? Voisit sä nyt jotain maksaa? No niin. Mä oon nyt valmiiksi ritaria. Haluatko sä vessa? Haluatko sä vessa? Kuule. Alle 18-vuotias olisi 0 €. Miksi ei edes kysynyt, onks mä ei kysyä?
Ah. Aika epäreilu. Näillä on varmaan. Ostahan Kirjoitettu johonkin. liput ennen linnan meno. Pääsis me niinku sisäänkin sinne johonkin vai? Joo, miten se on laittanut päin? Mut se talo, sieltä näkee niinku läpi vähän. No se on rauniot, se ei ole ihan enää linna. Siinä on vaan jotain pikkaista jäljellä. No, katsotaan. Mun mielestä aika paljon on jäljellä kyllä. 2 seinä vähintään. Mieti kuinka korkealle ne on niinku rakennettu, eikö se ole? Mhm. Halli on päällä. Jätskö ja Keinu. Mennään eteenpäin. Huomenna. Heippa Ralla. Heippa. On se Riso. Älä jätä mua. Tule nyt. Okei. On se Riso. Täältä puolelta ei näe valoa, että siellä on vissi toinenkin seinä takapuolella. Sisäänkäynti. Niin on. Tää on nyt aika pitkä matka sen ylös. Tästä näen niitä. Kattokaa nyt hinnat. Alle 7 vuotta ilmaiseksi. No sinne mä en ehkä enää sopi. Joo, noni. Tää on aika jyrkkää. Mitä jos mä kuolen tänne? Tää haisee. Joku on kussut tänne puskaan. Mikä tää haisee? Luonto. Tää on aika epämukava luonto, jos on ainoastaan kusihairu. Enkä missä sä tunnet? On. Mieti, ne portaat on tänne ritaarit tehnyt. Hyvin säilynyt. Oho. Vielä portaita. Mitä muuta olisikaan toivonut. Jasmin on vielä kivaa. Ja muutenkin. Tää on joku... Mene pois. Muutenkin ihmiset tuijota, kun siellä on kamera kädessä. Ne tuijota vielä enemmän, kun sä puhut englantia. Niin. Ja nyt on ehkä... Ne ei tuijota meitä niin paljon. Tuijota ne muutenkin. Oho. Sinne ei pääse. Tää on joku toinen sisäänkäynti. Tai luulis. Estetön. Eikö se oo? Ehkä Tesla halus. Meillä on kulkusilta käyttökielessä Mhm. kantavien rakenteiden lahovaurioiden vuoksi. Niin, Tesla yritti meitä just sinne puolelle johonkin. Hyvin meni. Mutta täällä se on. Mennään nyt sisään. Hä? Kato. Korkealla olla. Joku on sinne heittänyt tyhjän tölkin. Ei saisi olla mitään paikkaa, missä ei olisi paska heitetty. Noniin. Mä annan sen sulle lahjaksi. Siitä. Onks tää roskeista jossain? Hyvä usko. Varoitus. Vaarallisia alueita. Mitä? Tarkastusmaksu. Mikä tarkastusmaksu? Liputta linnassa olevalta peritään 20 €.
plus lipun hinta, jos sinulla ei ole linnassa olemiselle oikeutta olla lippua. Niin. Miksi on aina niin vanha-aikaisessa jutussa kaikki ovet aika pienet? Mietin, kun me käytiin Ruotsissa sielläkin. Kaikki on aika matala ja sellaista, ne huoneet ja kaikki. Oliko ihmiset niinku 1,50 m kaikki? No ei varmaankaan. Sen aikana koripalloa ei paljon pelata. Täällä on ollut jonkun huone, Exo, luultavasti. Lattia on ollut vähän epätasaisesti. Kato, ne katto meitä. Ja jos sulla olisi sitä ritarimerkki, sulla tulisi sakko. Näin ruskis. Jaa. Mitäs siinä on? Täällä haisee pahasti. Okei. Sä oot niinku turisti. Mä oon. Älä tee minusta kuvaa. Kyllä mä teen. Sun selästäkin. Just. Oo. Mä menen makkariin. Tää on hyvä viileitä. Hello! Aika epämukava haju on täällä. Kosteus ja kaikkea muuta, joo. Kato, joku muukin sanoo, että täällä haisee. Mä oon jo ainut. Et onneksi joku muukin sanoo, että täällä haisee. Että mä oon jo ainut, kuka valittelee. Mennä sinne puolelle ennen. Niin, vanha tuoksu. Kuka täällä on? Kuka se on? Käärme. Kato. Ja on. Mä oon Ja liikkuu. Liikkuuko se? Liikkuu just. Nyt mä enää en halua olla täällä. Juoskaa! Sillä on ne keltaiset pisteet. Kumpi se on nyt? Okei. Onpas pikkunen. Mihin sä meet? Kieli käy. Missä sun serkut on? Hä? Tuu lähemmäs. Et sä uskalla tulla lähemmäs? Onks teitä vielä täällä jossain? Ei ne kovin... Ei se nyt mitä... Nyt se menee sinne johonkin kolo. Nyt se menee sinne johonkin, niin uskallan mennä lähemmäskin. Kato, se hävii sinne. Voi suopi antaa. Mihin se menee? Koske sitä sen häntä. No mä haluan koskea sen antaa. Se menee sinne kolo. Sinne se hävii. Kuvittelu, kuinka paljon niitä voi olla täällä. Koloissa. Sä kato vaan sitä, että joku ei tippu päähän. Ei oo mitä pahempaa kuin käärmeet. Ei oo. Taisin mielestä hämähäkit. Kaikki muutkin ötökkät. Mut ei. Käärmeet on jotenkin ihan... Onko se sit joku rantakäärme tai mitä muuta, mutta ne on jotenkin ällöttäviä. Aha. Sieltä me tultiin. Lippupaikka. Haluatko mennä kiipeämään? Sinne? Näin. No en mä nyt mielellään. No ei tarvii mennä mielellä. Mut mieti oikeesti, jokainen sellainen kolo. Kato, täällä on kolo. Siellä asuu joku. Tää on just sellainen kostea paikka ja...
Tuuksa? Täällä on kuule 3 kerrosta, sinne pääsee aika ylös. Miten kuinka paljon työtä se vaatii? Tommosia rappusten vaikka tekokin. Mitä ne rappuset, kato niitä kiviä mitä on seinässä. Sen aikana kun ei ollut mitään, ei tullut Bobcat tänne nostamaan. Ei, mutta niin, totta kai. Mutta mietit just niitä kivijuttuja, kato kun korkealla ne on ja suuri osa meni niinku käsivoimin. Kato nyt sitä, se on kaikki yksi palanen. Älä vaan tipu täällä. Mä menin ite jo melkein nukkamaan. Ui. Mä menen sivu. Oi mä yritän. Oho. Hello. Tervetuloa mun matalan majaan. Ei se kovin matala. Tiedätkö nyt mua niinku häiritte vähän? No sellaiset kolot, kun mä en tiedä missäs joku voi olla. Tää yksi ei nyt tehnyt. Mieti, tää on just sellainen. Se on aika paha, jos me ollaan täällä ja sit mä kiljun niinku pieni tyttö täällä, kaikki nauraa. Sitten mä sanon, sä teit sen. Muista, se olit sä. Ei onnistu. Mä oon kuitenkin semmonen tosi mies, en mä pelota mitään. Paitsi niitä. Ja noita. Ja sit niitä. Ja sit vielä noita. Me saadaan nyt tää. Mennään. Kato, se on yksi kerros vielä. Asia, kiva. Se on. Ja joku reikä. Pitkä musta pimiä reikä. Tää kuulostaa aika oudolta. Mietin nyt tän seinän paksuutta. Ihan sairasta. Missä kolossa ne täällä on? Tää yläreuna on aika outo. Oho. Oi, me ollaan korkealla. Siellä oli anakonda vapaa-alue. Sä voit mennä sinne. Anakonda. Eikö sä nähnyt ennen sitä anakondaa? Tää ei ole anakonda. Tää oli vaan vauva. Just. Tässä olisi hyvä kuva kuule. Käänny. Älä nyt. Tää ei ollut hyvä kuva. Käänny nyt kunnolla. No niin, älä tee. Ota. Niin. Aika kiva kuva. Kiva kuva. Kiva kuva. Kiva kuvaa. Täältä ei kyllä haluaisi tippua. Vähän outo kysymys, mistä sä haluaisit tippua? Eikö tää... Mistä nyt joku mielellä haluaisi tippua? Missä anakondat on? Lopeta nyt. Ei, sulla ei olisi pitänyt näyttää mulle sitä yhtään. Nyt on niitä joka puolella. Jos mä en olisi sulle näyttänyt ja ottanut siitä muuten vaan kuvan. Sit sä olisit mulle sanonut myöhemmin, miksi sä et näyttänyt mulle. Ei olisi. Olisit. Mä olisin voinut olla täällä rauhassa. Niinpä. Ajattelematta, että joka kolossa voi olla anakonda. Se ei ole anakonda.
Oli se melkein. Pelkkä rantakäärme. Mä varmistan, että jos mä näen vielä seuraavan, sit mä kerron sulle. Sit kun sä oot hyvin lähellä siinä. Mut rantakäärmeellä kuitenkin on niinku hampat se, voi niinku, jos se pureeko se? Joo, se voi purra. Mut se sitten ei niinku tee mitään. Miten pitkät hampat sitten? No kato, se oli anakonda. Ottaa pienen palasen pois susta. Kun pitkät hampat sillä on? Tommoset. Häh? No. Vaikka käärme oli 2 kertaa sen kokoinen. Sillä on vähän hampaiden ongelma, mä luulen. Hammasrautat olisi ollut kiva. Niin. Oho, kato tää on. Sisäänkäynti. Olet tässä. On tässä. Vadis numero 1. Pyöreä torni. Eli tää menee tonne. Täällä on aika hyvä se ovi. Ovi on niinku kunnostettu paremmin. Ai tää menee tästä niinku eteenpäin, kato. Okei, No mitä? sisältä. Täältä me tultiin tänne. Me oltiin täällä sisällä. Sitä iso aluetta me ei ole käyty vielä. Mä tuun tänne päin. Täältä me tultiin. Ei, se on toinen kerros, se on tää, missä me nyt ollaan. No niin. Niin, mistä sä täältä tulit sisään? Tosta. Ei, täältä. Se sama. Alhaalta, niin, mutta me katsotaan nyt toista kerrosta. Aika vaikea. Jatketaan matkaa. Ei, mutta idea on kuitenkin me tultiin tänne alueelle kakkoskerroksesta täältä. Joo. Ykkös, kakkos. Mutta oikeastaan tämä on 3. kerroskin. Kun ne on siellä vielä ylhempänä. Täällä isossa puolessa on vissi 3. kerros myös. Joo, ja sitten siellä on semmoinen pyöreä torni. Niin. Ja siellä on niinku... Se oli aika villinäköinen, kun mun pojan häät oli täällä. Täällä? Ai. Oho. Tai Anopin ansiosta. Kun se oli linnatupaa pyöritti, niin sai siivoista. Niin se oli villinnäköinen, kun siellä on niitä aukkoja. Se oli kuin UFO, kun siellä oli tanssia. No semmoisessa paikassa on. hieno. Joo. Kiva. Kyllä sitä muistaa loppuelämänsä. Niin. Ei. Linnan häät, että sellaista joka ihmisellä ei ole. Nee. Se oli tossa tästä kun meni sitten, oliko se vielä 1 rappuset ylös, niin vanhin sanoi, niin siinä oli se vihkitilaisuus. Auttanut tai mitä siellä oli. Niin. On. Tuolla Vallihaudassa syötiin. Oho. Oli teltat siellä. Oho. Kivoja muistoja varmaan. Me mennään sinne torniin. Niin. Me käytiin jo. Käytiin. Ai niin, tää on se. Joo. Siinä on varmaan takka. Minä uskoisin tuosta. Ei joku mikään. Tuossa noin. Mene nyt sinne torniin. Mikä täällä Tää on? on kyllä pimiä kuin mitäkin, mutta... Kesällä on tehnyt. Pitää ottaa valoa, tietää mitä täällä on. Tossa on takka ihan selkeästi. Siinä menee 3 ylös. Joo, tossa. Pitäisikö hakea puita? Joo. Missä sanakontat on? Kato, täällä on joku reikä lattiassa. Mitäs tuolla on? Se menee aika alas. Siellä on rahaa. Sitten oikeesti siellä on. Huomasitko sä? Onko se 500 siellä? Kato, se on rahaa. No niin. Siellä oli. Haluatko mennä hakemaan? Ei, mutta onks niinku minussa mitä vikaa, mutta se on nyt valo, mitä ennen ei ollut. Ai niin jo. Mistä se valo meni päälle?
Just oli ihan pimiä siellä. Niin oli, mutta sinne on heitetty rahaa. Se on kolikoita. Pitäisikö mennä hakemaan? No niin, kuka on vapaaehtoinen? Meistä tulee miljonäärit. Jos me kuukauden nyt kaivellaan siellä. Täällä on kaikki Kiinan turistit heittänyt kolikot sinne. Niin. Mut siellä just ei ollut valoja. Ei ollutkaan. Aika outo. Kato, nyt me jätetään ne tänne yksin ja mennään nyt hakemaan niitä rahoja sieltä. Mitäs täällä on? Oho. Onpas pieni ovi. Mitäs täällä on? Täällä voi pelata jotain. Ja. Täällä oli vaan vessa. Vessa pitäisi olla ulkoseinässä. Ei, mutta oikeesti vessa pitäisi olla ulkoseinässä, eikö ne paskanut sinne ulospäin? Ei no, niin. Mut mieti nyt sen. Varovainen, että anakonda ei tippu päähän. Odotetaan, miksi sä sieltä meet? Eikö täälläkin ollut? Sielläkin on portat. Onko se, meikö se niinku sama paikka? Täältäkin jatkuu portat. Ei, no kun täällä on ollut. Mene sä sieltä, mä menen täältä, katsotaan. Jos sä eksyt, ala huutama. Et sit huudetaan vai? Niin. Täällä on ne portaat vähän huonommassa kunnossa vissiin. Mä pääsin ylös. Sieltä se mamma tulee. Siellä oli portaat aika huonossa kunnossa. Mä tykkään. Häh? Mä tykkään. On kiva, kun pääset joka puoleen. Oikeesti pääsee. Nyt me ollaan aika korkealla, ei näe mitään, kun ne seinät on niin paksut. Kato, täällä on se rautapala pystyssä. Mä katselin, että täällä on anakonda taas. Hämähäkki. Noniin. Miksi tää on niin pimeä? Niin pieni. Kui sä niin pieni oot? No, silitä sitä. En kyllä silitä. Noniin. Ja mun anakonda pelko oli paha. Kato kuinka hieno sehän on. Verkkotasko tässä kiinni. Ei sitä varmaan kameralla näe. Ja tuolta tulee pitkä. Se heiluu koko ajan. Mä sua pian. Varautus. On se kiva paikka. Täällä on kato jotain valot ja... Mä en tiedä miksi se kamera meni niin tummaksi tai en tiedä. No, mä nyt aloitin uuden, ehkä se on parempi. Kuva oli ennen niin pimiä. Hä? Mikä ihme paikka tää on? Täällä me ei oltu. Ei olekaan. Mä menin alallakaan. En mä tämmöisessä olisi ollut. Tämmöiset ikkunat on kivät. Mut se mitä katsoin, miten paksut seinät täällä on. Kato nyt oikeesti. No tää on ohkaisempi. Se toinen puoli. Niin. Et vähintään niinku metri on semmoista. Ja mitä meillä kotona on? Niin, tänä päivänä ne ei ole enää mitään. Vahvista nekin. Siinä katsot ikkunasta ulos, sit se kamera vähän. Sillä on vähän ongelmia tajuta taas sitä valojuttu täällä. Siellä on lippu, paikkapiste, mistä me ostettiin liput. Siellä. Ahaa. Nyt me ollaan sit täällä ylhäällä. Niin, ja me oltiin tuolla, eikö ollut? Tuolta me tultiin sisään. Niin. Niin, ja sinne menee se torni. Joo. Toi ikkuna tuolla
on se, mitä se näytti, että on siinä, kun semmoinen iso kammari oli. Se sama, mitä mennään tästä portaista alas vissi. Joo, siellä me emme ole ollut. Niin. Kato, sääkolossa on käärmeitä vai? Lopeta jo. En mä voi. Tää on sun käärme. Mieti paljon niitä on tässä puupalkkion päällä kuule. Kuinka paljon täällä on ollut lintuja? Lintuvessa. Tää on pikkasen paska. Sen takia täällä haiseekin kuule. Lintuvessa. Lintuvessa. Oho. Niin. Tää perhe yrittää nyt välttää meidät, koska me ollaan niin idiootteja ja haluttiin saada miljonääriksi kolikkoilla. Joo. Mut sitä on aika usein, että tietyt ihmiset ei ymmärrä meidän vitsiä. Eiks oo? On. Meillä on niin oudot vitsit. Kai sitten. Niin. Jonkun mielestä me ollaan vähän outoja. Täällä on joku pappa. Ketä se pappa on? Millä kielellä se oli? Kieli. Keki. George. Mitä? Kuka se oli sitten? Svetlik and Don Quixote. Oliko se joku kunkkuvi? Ei oo. George von Svetlik and Don Quixote taistelu tuulimyllyjä vastaan Raaseporin linnan raunioilla. Aha, tutustu von Svetlikin viimeisen maalauksen, joka on esillä 15.8. saakka Raaseporin linnassa. No ja. Onnea hänellä. Mun kuva ei halua nyt kukaan, puhumattakaan silloin kun mä oon kuollut. Ei kuka laittaa sitä mihinkään esille. Ha? Mieti nyt. Tänä päivänä mä oon elossa ja kuka halua mun kuvaa. Tää ei jää niinku kuollut, en tiedä kauan sitten hänen maalaus on täällä. Voit sä tuoda sen oman kuvan johonkin tänne? Tänne? Tänne arkun seinä mä löin oman. Ja tässä arkun sisällä se kunkku nukku, tai kuka se oli se von George. Oho, niin sä taas meet. Kaikki kolmena mä näin. Nyt mä tultiin täältä. Niin. Täällä me ollaan oltu jo. No, Ollaan täällä. täällä me oltiin jo. Milloin me täällä oltiin? No mistä ihmeestä me pyöritti koko te alue täällä? Me tultiin tuolta. Ite sä tulit tuolta. Minä tulin täältä sun kanssa. Minä tulin tuolta. Ei, Marko. ei. Me oltiin täällä just hetki sitten ennen kuin me mentiin täältä sinne torniin. Täällä ei olekaan muuta kerrosta. Voi sua. Tajuuks tää? Et ei kysymys ei ole siitä niinku, nyt me ollaan ihan jossain tässä niinku raunioissa. Mutta tää ihminen ei taju ollenkaan. Se menee oikealle, vasemmalle, mitä kaikki. Jos ollaan vaikka jossain. Kyllä se nyt Turussa ehkä tajuu missä päin kotiin, mutta ei sielläkään aina. Mutta se, miten se, jos hän menisi yksi ulos johonkin vaikka vieras kaupunki, sinne se jäisi. Joulun saakka pyörisi siellä ja huutaisi vaan. Se ei katso ollenkaan. Ja vaikka se itekin olisi niinku kävelemästä ajamassa, ei se kuitenkaan tiedä mistä pääsee pois. Sulla ei ole minkä näköistä niinku suuntaa vaihtoisella päässä. Homo jonkinlainen. Sä tiedät missä kotona on vessa ja jääkaappi. Eikö se ole jo riittävää? Ja tähän on niinku oikeesti välillä aika iso ongelma. Eikö se ole ihan riittävää? Pahinta on just niinku vieraissa kaupungissa tai jotain, et sä taju ollenkaan missä pitäisi olla. Kato se käärmään takas. Oi ei, mennä kohta käärmettä. Tää on sun henki. Sitten se lähtee pois. Odota, mutta pitää päästä sen laskeen. Se ennen meni johonkin kolopiiloon, nyt se kiipesi takas sinne. Niin, se huolesi, että sä oot lähtenyt sieltä. Niin. Mä haluan tehdä paremman kuvan siitä. Se pitää mennä lähemmäs.
No joo, mä tiedän, että mun pitää mennä lähemmäs, mutta jos sä sinne menet, sit mennä piiloon taas. Miksi se mun takia menee piiloon? Kato, heti se vetää jotenkin ryttyy. Ei, se voi hypätä. Se on anakonda kuitenkin. Mitä se on anakonda? Onko se nopeeta? No on nyt. Jos se nyt haluaisi juosta sieltä, sit meillä ei olisi mitään mahiksi ja se söisi mua. Juu, se söisi sut. No niin, mä luulen. Joo, se oli olisiko mitään. Nyt pitäisi olla toi pitkä juttu tänne kameran päähän. Mä vois laittaa sen ihan nokan eteen. Eikö se olisi kiva? Kun meillä on tää action-kamera ja sinne on semmonen pitkä varsi. Tämä olisi aika kiva. Kato, se on vähän rytyssä sillä, se haluaa hypätä sieltä. Hypätä vai? No, eikö ne niinku vähän... Kato, se kieli tuli ulos. Ja se tuli ennenkin. Onnellinen nähdä sua taas. Hello! Rouva käärme. Onko se rouva? Mistä mä tiedän? Niin se menee. Näinkö osaan? Nyt se katsoo, että oi. Taas ne turistit täällä. Mä menin sinne Kolumbiin. Se käänsi selän meille. Niin, okei, sori. Et sä edes tiedä, missä sun selkä on. Me lähdetään sen tien tässä pois. Ei se edes taju, missä sen selkä on. Se ei tiedä iteekään. Pää ja perse on keskenään jotenkin yhteyksissä vähän oudosti. Mistä alkaa selkä, mistä alkaa perse, mistä alkaa niska. Se oli varmaan kaikilla aika kiva tarina, kun mä puhun päästä, persestä ja niskasta. Miksi sä nyt pysähty tänne? Meipä. Noniin. Täällä on niitä varmaan lisää. Mieti sinne työnnä käsi sinne kolo. En työnnä. Työnnä itse. Okei, voinko me nyt lähteä pois täältä? Mä haluaisin mennä. Tää on vähän kurasta. Mitä se lippu maksoi? 8,50. No. On se nyt varmaan sen rahan arvoinen. Ja kuitenkin sellaisen paikan niin pitäminen ja kaikki maksaa. On se ihan kiva. Pistetään tähän. Sä istut siellä ja sitten jalat menee tohon. Sitten ottaa aurinko. Odotan niitä anakonda juttuja. Joo. Mitäs tää on ollut? Semmoinen laatikkomainen juttu täällä. Karttaa taas. Häh? Siellä oli jonkinlainen kartta mun mielestä. Jos se on kartta. Mitä keskiaika? Häh? Mitäs täällä on? Taas yksi pimeä huone. Täällä on aika lämmin. Katsotaan meillä tässä. Joten varastokamari oli 8, se 7, ei 9, on olut panimo. Toi, missä oli toi keskiosa juttu. Niin. On olut panimo. Enää vissiin saa. Kyllä mä olutta. Ei mitään anneta meille. Tossa. Ei sinä tuolta. No? Tossa on uuni. Mikä täällä on? Uuni ja keittiö. Täällä on vähän pehmeitä. Missä se uuni on? Tää on ehkä ollut uuni. Kato. Luulisin, että se olisi tässä keskellä. Pysy vitsi pystyssä täällä. Tossa näytti uuni. Eli toi on uuni vai? Jossain tuolla Tää on ikkuna. kuitenkin oli uuni. Mä en nähnyt sitä. No se oli uuni. Se on keittiö. Ja niin mä ainakin vinkkelöitin sinne.
Noniin. Tää oli joku portinvartijan joku paikka. Joo. Tää oli siinä. Tää oli siinä. Mennään katsomaan, mitäs muuta täällä pihalla on. Mut sellainen paikka sitten. 8.50 ja jos menee hyvin, näet myös anakondan. On se halvempi kuin eläintarha. Niin. Tää on kyllä lämmin. Tänään on Hyvä, että on niin paljon vaatteita pistetty päälle. mulla ei edes shortseja mukaan. En mullakaan oo. Kun se näytti, että on niin kylmä ja... Tehdään näin. Hä? Tehdään näin. Mut siellä oli se hieno kesäpaita. Niin. Oli se aika painava. Mitä se hinta oli? En kattonut. Ja varmaan aika kallista. Menisikö se Eivalilla päällä? Se oli aika pieni. Niin, mut sellainen oli... Mikä se oli? Raaseporin linna. Tosi kiva. Ja mä en tiedä miten hyvin se jäi kameralla. Mä editoin sit katsotaan, mutta täällä oli joku vanhempi nainen, kenen... Oliko se tytär? Tytärellä oli ollut häät täällä. Joo. En mä tiedä, oliko se tytär. Mä hänen naamaa ei kuvannut, mutta tarina jää ehkä päälle. Ne oli saanut vuokrattu koko sen linnan jutun ja pidetty täällä häät. Aika hieno varmaan. No niin, täällä on sun kajakki, mitä sun piti vuokrata. Kato. Taas semmonen aika ruskea vesi. Älä! Sellaisessa paikoissa ne anakondat on. Just tää reunan alla ja mä oon niitä nähnyt, kun just sellaiset laiturit, ne tykkää tässä. Tulee vielä vähän aurinkokin päälle, sitten on lämmin. Tää on just sellainen, että täällä oli varmaan olisi krokodiilejakin. Jos me ei olisi Suomessa. Eikö se olisi? Mieti tämmönen alue jossain Floridassa. Täällä olisi varmaan muutama juttu, mitä kattois sua. Et joho, grilli! Ei tästä kyllä paljon näy. Mennään sen kanssa ajelulla. No, ei sitten. Ei väkisi. Mistä se tullut on se ei väkisi? Häh? Ei väkisin vai? Onko se oli jossain piirretty se? Se oli ristoreppäässä. Ristoreppe. Se on meidän perheessä aika yleinen juttu. Eivalikin sanoo sitä aika usein. No ei väkisi. Ei sit. Ei väkisin. Ei väkisi. Mitäs siellä on? Täällä ei oo mitään. Mitä se... Kattoko nyt? Häh? Se on nyt hiukka. Miten mä työnnän sut sinne? Sä oot lopusta autossa kiinni. Joku syö mut. Tää on ötökät. Okei, voiko me nyt lähteä? Mennään katsomaan vielä sinne etupuolelle, siellä on jotain muutakin rakennuksia. Päälinna ja 3 esilinnaa. Niin, täällä on ollut vesi ympärillä. Ja sinne ne paskoikin. Tämä on oikeesti. Tallisaari, missä Tallisaari? Mutta oikeesti niinku se paskaputki tuli aina ulospäin. Sen takia ne paskahuusit pitäisi olla niinku ulkoseinässä. Lähetin mun ystävälle sen kuvan.
Käärme vai? käärmekuvan. Häh? Se kysyy, että Mistä te neitä löysitkö sun anakonda? perheenjäsenen vai? Kivat ystävät sulla. Kyllä. Milloin sun äiti on Suomen tullut? Hei. Häh? Nyt täällä olisi joku kahvilatarina. Mennään katsomaan. Pulleja ja kahvia. Kato. Me saatiin. Kakku? Mikä tää oli? Joku piirakka. Fetapiirakka vai? Kylmäkalliaa. Alkoholitonta. Muuten olisi joku heti kommentoimassa. Ai jaa, kato sä oot Jooppo. Sä ajat vielä ottella. Varmaan edes. Tää on hieno paikka. No niin, matka jatkuu. Kyllä. Niin me nyt mennään. Seuraava. Katsotaan mikä matka varten jää. Tästä eteenpäin kun mennään Lohjan suuntaan seuraavaksi ja Karjaa. Mä en tiedä Karjaalla muuta kuin ABC. Joo, ei kovin kiinnostavaa. Ei ehkä kovin kiinnostavaa. Katsotaan, mitä matkalle jää. Nyt ollaan takaisin kotona ja tukka ja parda raavittu pois ja tuplaleuka taas takaisin. Mut oli ihan mahtava pari päivää olla ihan kahdesta ja ihan vaan niinku muistutukseksi sulle, että vaikka sulla on töitä, sulla on perhettä, sulla on kiirettä, mitä meillä kaikilla on, välillä on pakko löytää aika, mennä, nauttia yhdessä olusta ja jättää kaikki arki, elämää ja taakat hetkeksi pois. Koska sellainen resetti, mukamas resetti, se auttaa aika paljon. Meilläkin on nyt se, että isi menee huomenna töihin ja mulla on vielä viikonloppu vapaa ja sitten alkaa 6 päivän työputki. Kun mä ajan työkseni rekka ja se on mun työt on sillä, että 6 päivää töitä ja sen jälkeen viikko vapaata. Että on ihan hyvin aika myös olla yhdessä, olla perheen kanssa ja tehdä jotain kivaa. Mutta mä laitan just tämän kanavan niin kuin ensimmäisen videon ylös. On se jotenkin outo aloittaa taas nollasta, koska me ollaan sitä vanhaa kanavaa kuitenkin pyöritetty jonkin aikaa ja muistan, kun siellä tuli ensimmäiset 10 tilaajaa ja 100 ja sitten tuli 1000 ja on se jotenkin niin kuin surullista, että YouTube ei pysty poistamaan tätä artistipuolta sieltä ja mä vaan näen, miten tää tuhoaa sitä kanavaa. Alussa se meni niin kuin koko ajan ylöspäin, mutta nyt se on jotenkin jumissa. Katselukerrat on koko ajan laskee ja tilaajien määrät laskee. Tää on joku päivä ehkä jotain muuttuu, mutta tänään tuntuu, että kanava on ihan kuollut, kun siellä ei tapahtu niinku mitään. Et tätä kanavaa on pyöritetty, onko se nyt kohta 2 vuotta? Ei ole vielä niin paljon, 1,5 vuotta. 1,5 vuotta ja 5000 tilaajaa, jotain on pielessä. Koska YouTube ei vaan näytä meidän videoita kenellekään. Vaikka ihmiset laittaisi ne ilmoitukset päälle ja kaikki, YouTube ei ilmoita meidän videoista. Mutta tää on nyt uusi alku, uusi tarina. Sama tyyli, samat videot. Et mä jätän tännekin alas linkin meidän vanhalle kanavalle. Voit mennä ja katsoa, että millaista sisältöä me tehdään, millaisia ihmisiä me ollaan. Välillä meillä on outo huumori, mutta me ollaan aitoja. Mitä vaan elämässä on, me ollaan aitoja ja
Mä uskon, että tää on tärkein. Mutta kiitos sulle, jos katsoit tän video. Ja muista tilata kanavaa. Näet myös jatkossa, mitä tehdään, missä käydään ja kaikkea kivaa sieltä välistä. Kiitos, kun olit tässä. Nähdään ensi kerralla. Moi!